Moi! Jatketaan vatsatanssityylistä kehon lämmittelyä. Edellisessä videossa me käsiteltiin lantiota ja vatsaa, ja nyt me keskitytään rintaan ja hartioihin. Kerrataanpa vielä hyvä asento, eli jalkapohjat ovat tukevasti maassa, polvet joustaa, jalat on joko yhdessä tai sitten on pieni haara-asento. Häntäluu on kallistunut aavistuksen eteenpäin, yläkroppa lepää lantion päällä, rinta on auki, hartiat alhaalla, niska on pitkä ja kädet ovat sivulla siten, että ne eivät häiritse keskivartalon työskentelyä. Kädet voi olla myös lantiolla tässä edessä tai miksipä ei myös täällä ylhäällä. Ensimmäinen liike on chest lift ja chest drop, eli rinnan tai rintakehän kohottaminen ja laskeminen. Otetaan hyvä vatsatanssiasento ja lähdetään kohottamaan rintakehää. Saatat huomata, että aktivoitumista tapahtuu myös ylävatsassa ja tuolla lapaluiden välissä. Pidäthän myös hengityksen tasaisesti virtaavana ja rentona, etkä jotenkin hengityksen avulla nyi sitä rinnannostoa. Kun mä harjoittelin ekan kerran tätä rinnannostoa, niin mä sain mun pallean kipeäksi. Ja musta tuntuu, että mun pallea ei ole ollut koskaan kipeä, vaikka mä oon laulanut ties sun kuinka paljon ja vaikka sun mitä ja käyttänyt mun ääntä monin tavoin. Mutta pidä maltti harjoittelussa, varsinkin jos nämä on sulle uusia juttuja. Palataan hieman edellisen videon maailmaan ja palautetaan mieleen liike nimeltä Belly Roll. Eli vatsan rullaus. Yhdistetään siihen tuo rinnan kohotus ja saadaan tulokseksi liike nimeltä undulaatio, undulation. Ja se tapahtuu seuraavasti. Tuodaan rinta eteen ja samalla paino siirtyy päkiöille. Rinta ylös, ylävatsa aktivoituu, alavatsa aktivoituu ja rentous. Ja uusi kierros. Eli lopputulos on tällainen rullaava liike. Tehdään chest slide. Eli rinnan liuutus puolelta toiselle. Ja idea on pitää samalla lantio paikallaan. Yhdistetään edelliset liikkeet, eli chest lift, chest drop, chest slide, jolloin näistä yhdessä tulee tietysti chest circle, eli rinnalla tehty ympyrä tai kierros. Tehdään se seuraavasti. Tuodaan rinta eteen, sivulle, taakse, sivulle, eteen, sivulle, taakse, sivulle. Ja tehdään niistä sulava
ympyrä. Lantio pysyy paikallaan. Molempiin suuntiin. Tehdään shoulder isolation, eli olkapäiden eriyttäminen. Tuodaan kädet ensin ylös, venytetään ja siitä keskiasennosta tuodaan sitten kädet suoraan sivulle. Sormenpäät osoittaa lattiaan ja olkapäät laskeutuu taakse, eli tuolla lapaluiden välissä tuntuu sellainen kannatus. Ja tästä nyt sitten tuodaan toinen olkapää eteen ja toinen. Toinen, oikea, vasen, oikea, vasen. Pikkuhiljaa voidaan nopeuttaa tämän liikkeen rytmiä. Jolloin saadaan olkapäiden shimi liike, shoulder shimi. Nyt me ollaan käyty kerran läpi kaikki mun ehdottomat liikkeet. Ja mä ajattelin, että kerrataan kaikki liikkeet lantiosta hartioihin, eli tehdään sarja.